mä oon ajatellut avoimuutta ennen kaikkea tavallaan tiedeviestinnän kautta. Eli ihan sitä kautta, että meillä on tuolla ulkona kansa, joka haluaa aika paljon tietää siitä, mitä tieteessä tapahtuu, on kiinnostunut tutkimuksesta, tutkimustuloksista. Ja aika harva heistä tulee kuitenkaan lukemaan niitä meidän lopullisia artikkeleja. Niin tämän takia se on myös tosi tärkeää, että avataan sitä tieteen tekemistä jo silloin, kun sitä tehdään. Eli miten olen itse tätä toteuttanut projektien aikana, esimerkiksi keskittynyt siihen, että pitää suomenkielistä blogia, jossa pystyy tutkimustuloksista julkaisemaan alustavia tietoja heti, kun niitä on saatavilla. Tavallaan sillä ajatuksella, että ei se kaikki kuulija ja lukijakunta tarvitse sitä teoreettista taustaa siihen taakse, vaan lukee ihan mielellään sellaisen suomenkielisen tiivistelmän aiheesta. Mun mielestä ehkä suurin hyöty, mikä liittyy tutkimuksen avoimeen tekemiseen ja tutkimusprosessin avaamiseen, on se, että me saadaan sillä tavalla pelastettua tieteen mainetta. Eli ehkä varsinkin nyt, jos koskaan yhteiskunnassa, olisi aika tärkeää, että pystyttäisiin avoimemmin kertomaan siitä, miten tutkimusta tehdään, mitkä on ne valinnat ja mitä siellä tutkijan kammiossa tapahtuu. Ja mun mielestä ihan selkeästi keskeisin keino tehdä sitä on se, että me kerrotaan koko siitä prosessista. Että ei ainoastaan julkaista niitä tuloksia, vaan myöskin kerrotaan, että mitä me ollaan tehty täsmällisemmin ja samalla tavallaan altistetaan itsemme siihen arvioinnille ja kyllä myös kommenteille ja hyväksynnälle välillä.